No niin, terve taas. Ja nyt alkaa Left 4 Dead. Siis tää on niinku tämmönen zombiläiskintä peli, minä mitään normaalilla pelaa. No niin, en mä millään randomilla. Tällä lähetä. Tää on hauska. Näistä muuta kuin start the game. No mercy. Coming to infection. One bullet at a time. Parannamme taudin yksi luoti kerrallaan. Mä oon siipi Veikko kadun taaksepäin. En löydä himaa, mä näen mä ehkä torilla on. No sais, otetaan tämä, kiitos vaan. Kyllä hetki. Terve! Pertti. Kuole! Oi saakeli, kuole! Mene pois nyt siitä! Terve! Täällä ei saa asua aina. Hei, voisitteko nyt lähteä, että se on... Oi, jes! Sattuu vaan. Terve. Ei voinut sattua noin paljon. Katsotaan mitä täällä on. Täällä ei ole. Mä en lähtis tänne. No, mä lähdenkin tästä. Hui saatana! Ai saatta. Terve, Eena. Tässä tämähän on niinku sanan kuvailemattoman sallittu. Mikä helvetti. Sinne meni asiakas. No tauluun lähti ainakin. Minä mitään suojelua tarvitsen. Suojaa saatana. Ja niitä tappoa, kun ainakin tulee tämän meno. Älkää nyt koko ajan mua projektato. Onko vähän tapetti kuluu? Sieltä tullaan saa. Oliko mun pakko nyt hypätä tänne? No, en mä yritäkään sua ampua, mutta kun nää on, tulee niin vaikeesti täältä. Oh yeah! Kuole ku... Yeah! Kuole. Pistoolin ammukset eivät lopu koskaan. Yeah! Mitä täältä löytyy? Täältä ei löydy mitään kiltti. Sen herra jumala tulee nyt ulos täältä ja äkkiä. On, toivottavasti tää ei tee mitään. Näin. No niin, siellä ollaan taas saatana. No niin, siellä ollaan taas saata ahdissa. Perkele, kuole. Voi paska. Sit läht. Joo, läht. Sieltä tullaan, saatana Hunter. Kuole! Ovi auki, no ei sinne. Voi paska, alas. Saatana, tulee! Vai tulee! Bill, sisälle! Saatana! Sisälle! Yeah! Jahan mä tapoin eniten. No. Mä sain eniten damakea. Saakin. Hei The Hunter. No 5 headshotia. Ei se huono. Ei ole. Mainostetaan liikaa zombeja nykypäivänä. Don't worry, be happy. Ovi auki, tää tapahtuu hirveetä. Tapas se zombi! Juh, nässä on hauska matkustaa.
junassa oo hauska matkustaa. Junassa sun kaverit odottaa. No ne kaverit on tällä kertaa herranjumala zombeja. Junassa on matkustaa. Junassa kaverit odottaa, saatana. Junassa on hauska matkustaa. Junassa sun kaverit odottaa. Joha kaatus. Tykkäystä siis käyttää eniten tätä utsia, koska nää muut ei oikein toimi. Tää on tämmönen perus räyskiltä kuole vitu smokeri. Ei. Tää on se yksi witchi, mikä mua nyt kammottaa. Mistä no, millä perus täällä noin nyt tuolta nousi? Kuole. Jos koulukäynti on tällaista, niin tulkaa hakemaan. Jos koulukäynti olisi tällaista, niin sais kyllä... Niin olis kyllä uskomattoman jännittävät koulupäivät. Olis kyllä uskomattoman jännittävät oppivuodet muut. Sehän sattuu. No se taisi sattuu vähän enemmän. Mä en nyt lähtis ton witchin kanssa kilpasille. Ainoa juttu, mitä mä teen, on se, että mä etin sen. Vai kannattaisiko tehdä sitäkään? Ihan oikeesti, missä se on? Mä en halua ikäviä yllätyksiä. Se on jumalauta tos! Se oli silloinkin vähautainen, niin sitä sanottiin, kodita janottiin. Ja silloin farmareista nimet tyrän sai, ja eka